kun luokkakanava on luotu, siihen tulee luokan muistikirja eli OneNote, mutta myöskin tehtävät. Tehtävät ovat tuttuja heille, jotka ehtivät kokeilla Classroomia, joka oli Microsoftin paletissa lyhyen aikaa. Tällä voi siis antaa tehtävän oppilaille, jonka he sitten palauttavat. Ja luodaan uusi tehtävä näin. Napsauta uusi tehtävä. Voit tästä valita, lähetetäänkö tämä ainoastaan tälle yhdelle luokalle tai kanavalle vai liitetäänkö tähän useampi. Ja annamme ensimmäiseksi tälle tehtävälle nimen. Ohjeissa voimme kertoa, miten tätä tehtävää tulisi suorittaa, mutta voimme myöskin liittää viitemateriaalia. Viitemateriaali voi olla artikkeli tai teksti tai mikä vaan, mikä liittyy itse tehtävään, tai sitten tämä ohje. Ja se liitetään tällä tavalla. Tämän jälkeen voi määritellä, mitä opiskelijat palauttavat. Eli suorittavatko he tehtävän tyhjästä tiedostosta vai annetaanko pohja, mihin täytetään jotain. Ja tässä tapauksessa annan heille sellaisen tiedoston, mitä heidän tulisi täyttää Wordissa. Palautus. Päivän valitsen täältä sekä ajan. Voin sallia myöhästyneet palautukset, mutta tästä tulee merkintä opettajalle, jos näitä ei ole ajoissa palautettu. Ja pisteitä voin käyttää ja annan tästä sitten maksimipisteet. Jos haluan vielä miettiä tätä tehtävää, tallennan sen luonnoksena ja jatkan muokkaamista myöhemmin tai määritän sen. Ja tällöin se lähetetään kaikille opiskelijoille. Se näkyy tässä kanavan alla, mutta jos opiskelijalla on useampi tehtävä, niin ne kaikki näkyvät sitten tässä.